Terve terve ja heipä hei! Tässä on Niksi Ismo ja Seksi Seppo. Nyt näytämme teille kaljapullo, tölkki, anteeksi, Seppo, Ismo. Terros Seppo, Ismo. Näytämme nyt demonstraation, miten kalja tulee juoda suomalaisessa kulttuurissa. Otamme kaljatölkin, aukaisemme sen. Vaahdon nauttiminen. Vaahdon nauttiminen. Vaahto hörpätään. Ensi puraisu on vaahto. Myös minulle pienet vaahdot. Mutta kun Ismo lopettaa pelleilyn, ruvetaan asiaan. Onko Ismo lopettanut pelleilyn? No. Kyllä kalja miehen tiellä pitää. Kaljahan on tyhjä. No kaavas se käännässä ihan toisinpäin. Siellä on vielä pienet vaahdot, mutta vaahtoja ei kaadeta. Pohjavaahto on myrkyllistä. Mutta noin, kalja juodaan siis oikeaoppisesti humalahakuisessa mielessä. Tuolla tavalla nautitaan vähintään 12 kolmosolutta. Sitten lähdetään saunaan. Sen jälkeen lähdetään tappelemaan. Ja sen jälkeen lähdetään putkaan. Sen jälkeen tullaan aamulla kotiin, vaimo nalkuttaa, vaimo hakataan. Avataan viinat. Ja nyt näytän teille kaljan vaikutukset. Näin kaljan poltetaan tupakkaa. Olemme ystäviä ja... Minulla olisi katsoja kysymyksiä kertynyt teidän edellisistä. Kertokaa. Kumpi voittaa tupakan polton Suomen mestari? Täällä kysytään, että hei tosimiehet, katsoin videomme Nännitronikista, kuinka hyvin tuote on mennyt kaupaksi? No, Ismo voi vastata tähän kysymykseen paremmin. Ismo savua on niin paljon, Ismo! että ei pysty vastaamaan. Nännitronik on mennyt kaupaksi huonosti, koska emme ole myyneet sitä. Toinen kysymys, tuleeko vielä jatkoa tosimiestesteille? Tänä iltana ei tuu pakkeja. Tosimiestestithän on fyysisesti hyvin haastavia, että se nyt vähän riippuu, mutta näillä hauliksilla me voitamme. Hauis on lihas. Älkää vittuilko meille, koska hauki on kala. Me tiedämme, mitä todellinen vittuilu on. Vielä olisi yksi katsojakysymys. Oletteko itse vai kuka teille on keksinyt tosimies-testit, mitä aina teette? No, Universal Studio lähettää meille aina ajatuksia, mutta me ei vittu kiinnosta. Meitä ei kiinnosta niitä ajatuksia. Me teemme ne itse. Niin. Ite keksitään kaikki. Itse ollaan kaikki keksitty. Itse asiassa tänään meillä on tosi testissä hauki, 2-kiloinen hauki, jonka saimme aikaisemmin päivällä. Aukaistaan sen suu, laitetaan munaamme sen suuhun. Yhdessäkö te laitatte munanne sen suuhun? Kyllä. Ja pieni, mutta rippurinen mahtuu aina. Niin, ja sitten laitamme hauen leuat kiinni, ja kumpi pitää munansa pitempään hauen suun sisällä on voittaja. Oliko muuta vielä? Onko teille sattunut mitään hirveämpiä vahinkoja näitä tosimiestestejä tehdessä? No, muutamia luita murtunut, mutta se on se. Ei henkistä vaaraa ole. Ja Niksi Ismolla irtos olkapää. Minne se irtosi? Se meni tuonne taakse. Ei ole löytynyt vielä tähän päivän mennessä. Meidän kanssa ei vittu. Sen takia minä olen tällä tavalla. Ja jos fanit kattoo tätä videoa, niin muistakaa yrittää näitä juttuja kotona. Koska se on vaarallista. Loppusanat. Sanat jopa. Haistakaa paska. Vittuuks tässä? Tänään tosimiehet jatkoa siellä.